Yle Puheessa. Riku ja Tunna. Doc Ventures. Korskean kuoren alla ihmistä pelottaa. Syvällä sisimmässään ihminen tunnistaa mitättömyytensä ja kyvyttömyytensä kannatella maailmaa. Hallintaa ja kontrollia täytyy koko ajan koventaa, jotta huojuva rakennelma pysyisi ylipäätään kasassa. Villiys on hallinnan ja kontrollin vastakohta. Villiys on vastuun luovuttamista itseä suuremmille voimille. Villiys on sen kokemista, että nämä voimat elävät myös minussa. Villiys on antautumista ja voimankäyttöä samanaikaisesti. Villiys on nöyryyttä. Kaikessa ihmisen luomassa on mukana kuriton ja pitelemätön elementti, joka muodostaa ennalta arvaamattomia kuvioita. Villiys lyö rintakehään rummun sykkeessä, kuiskii korvaan runoudessa, kummittelee ihmisen unissa. Villiys on hallitsematon voima, josta ihminen voi saada aavistuksen oman villiytensä kautta, mutta jota ihminen ei voi koskaan kokonaan kahlita. Doc Ventures alkoi tänään otteella Riikka Kaihovaaran esseekokoelmasta Villi ihminen ja muita luontokappaleita. Sen teille lausui Riku Rantala, järjen ja sivistyksen liekinkantaja, joka yrittää kynsin hampain pitää kiinni itse rakentamastaan tarinasta, joka tuo hänelle turvaa. Minä taas olen Tunna Milonov, tunneihminen ja hengenmies, joka tippuu yhtä lailla säännöllisesti egon riepoteltavaksi, paikka olen näennäisesti tietoinen sen olemassaolosta. Tänään Doc Venturesin tällä haavaa viimeisen lähetyksen suurena teemana ei enempää eikä vähempää kuin tietoisuus, tieteen suurin mysteeri. Tervetuloa taajuuksille myös omasta puolestani. Keskustelun herättäjänä, eli tämän kauden viimeisenä Doc Ventures -dokkarina, me nähtiin psykedeeliterapiasta, sen historiasta ja mahdollisesta tulevaisuudesta kertova Neurons to Nirvana. Doc Venturesin leffa Klitsussa me päästiin syvälle tietoisuustutkimukseen ja sen vaikeuteen. Tietoisuuden kova ongelma on siis se, miten kolmannen persoonan näkökulmasta tuntemamme mekanismit tuottaa ensimmäisen persoonan näkökulmasta tuntemamme tietoisuuden, eikä kuulostakin helpolta. Tiede on perinteisesti ollut siis objektiivista, mutta tietoisuus kuitenkin taas subjektiivista, ja monien mielenfilosofien mukaan meidän pitäisi jotenkin yhdistää nämä kaksi. Oli kyllä todella mahtava docfulness-keskustelu ja huikean kiinnostava leffa mahdollisesti maailmaa mullistavista asioista. Mulle jäi mieleen pampsaikismi tai pampsykismi ja Thomas Nagel, jonka mukaan todellisuuden hiukkasilla on alkeellinen tietoisuuden taju, joka on olemassa riippumatta siitä, onko se elollisessa vai elottomassa aineksessa. Aivojen kaltaisessa organisaatiossa nämä tietoisuudet reagoi ja tuottaa siten monimutkaisempia henkisiä ominaisuuksia ja lopulta tietoisuuden. Tämä on psykedeellistä, jos joku. Niinpä. Ja hei, jos ette ole vielä nähnyt tätä dokumenttielokuvaa tai siihen liittyvää talkshowta eli keskustelua Leffaklitsussa, niin käykää yyteröimässä se osoitteessa yle.fi/docventures. Ja sieltä muuten löydätte myös erinomaisen artikkelin, joka käsittelee tätä psykedeeliterapiaa, sen historiaa ja sitä, missä tilanteessa se on nyt Suomessa. Siinä on asiantuntijahaastatteluita, todella laadukkaasti tehty artikkeli. Kiitos vaan toimittaja Marille, joka sen kirjoitti, Uusivirta, niin siitä, miten demonisoitu ja pelottava aihe tämä kyseinen aihe on. Meillä on siitä varsin paljon virheellisiä ja myyttisiä käsityksiä, ja tässä artikkelissa sitä käsitellään mielestäni todella monipuolisesti. Ja sitten sieltä voitte käydä myös lukemassa mun uuden kolumni, jossa pohdin mindfulnessia ja mindfucknessia, jonka kohteena itse koen olevani erinomaisessa suuressa ruuhkavuosirumbassa. Niin, Leffaklitsussa puhuttiin tietoisuustutkimuksesta, mutta tänään tarkastellaan tietoisena olemista toisesta näkökulmasta. Me voidaan nimittäin elää elämäämme olematta koskaan tietoisia. Silloin meitä ohjaa automaattipilotti, joka on itse rakentamamme turvarakennelma, jota myös egoksi kutsutaan. Nyt hypätään suoraan syvään päätyyn,
sillä olemme saaneet vieraaksemme terapeutti Tommi Helsteeni, jolta on ilmestynyt uusi kirja. Enää en pelkää, kirja rakkaudesta. Yle Puheessa. Riku ja Tunna. Doc Ventures. Tervetuloa Doc Venturesiin, Tommi Helsteen. Kiitos. Sä oot pitkän uras aikana ehtinyt moneen. Oot kirjailija, terapeutti, mentori ja luennoitsija, mutta itse käytät titteliä ihmettelijä. Miten jaksaa ihmetellä ihmisiä ja maailmaa noin pitkään ilman, että muuttuu kyyniseksi? Riku nimittäin pelkää, ettei kohta enää ihmetä mistään. Kuoleeko siihen henkisesti? Miten ihmettelijä jaksaa ihmetellä? Koska on ihmeteltävä riittää. Ja toinen edellytys on se, että ymmärrystä ei riitä. Onko se jonkinlaista keskeneräisyyttä sitten niin kuin koko ajan, että jatkuvasti on jotain ikään kuin parannettavaa? Ja niin varmaan, ja sitten se, että ei niin kuin jämähdä mihinkään. Siis, että tulee johonkin ja luulee ymmärtävänsä jotakin, mutta aika nopeasti huomaa, että ei tässä ole kaikki. Että tavallaan niin kuin, että sä et saa linnoittautua mihinkään ja luoda jotain semmoista kuviteltua varmuutta, kontrollia. Että kaikki romuttuu lopulta ja tätä perillä oot vasta sitten, kun suostut olemaan matkalla. Niin, tämä jämähtäminen ei ainakaan sulla todella ole tapahtunut, ainakaan näissä kirjoittamisasioissa. Sä oot kirjoittanut jo mahdollisesti 29, mutta et ole ihan varma, mutta luultavasti noin 27 tai 28 kirjaa. Jotain semmoista. Ja sä oot itse maininnut nämä kirjat sun tärkeimmiksi, ja nämä on varmaan myös tutuimpia suomalaisille lukijoille. Virtahepo olohuoneessa vuodelta 1991, tai Saat sen, mistä luovut, joka on vuodelta 2000, ja sitten tuossa muutama vuosi sitten ilmestyi Tähän olen tullut. Ja nyt sulta on ilmestynyt todella Enää en pelkää, kirja rakkaudesta. Se on sun tuorein kirja. Miksi sä päätit tehdä tämän kirjan? No mä kuuntelin, että onko se tulossa. Ja siis kirja ilmestyy sulle oikeasti noin? Joo, siis sillä tavalla, siinä mielessä ilmestyy, että jos mun mielestä on jotain uutta sanottavaa, niin se prosessi ei ala siitä, että mä istun alas ja kirjoitan, vaan se lähtee siitä, että mä ikään kuin kuuntelen, että onko tämä semmoinen asia, joka tahtoo tapahtua. Eli onko se kirja ikään kuin tulossa mulle? Syntyykö semmoista niin kuin nostetta ja intoa mussa, energiaa? Ja jos mä tulkitsen tilanteen sellaiseksi, että se on tulossa, kyllä, niin sitten mä menen sitä vastaan. Ja se vastaan meneminen on muun muassa sitä, että mä raivaan sitten alkaista tilaa kirjoittamiselle johonkin kohtaan, mihin se mahtuu. Ja sitten se rupeaa niin kuin, kun mä sen laittanut johonkin kohtaan sen kirjoitusjakson, niin se kirja rupeaa jo tavallaan alitajunnassa työstymään. Ja silloin se on niin kuin tulossa. Että mun tehtävä on vaan sitten kirjoittaa. No voiko tästä henkilö, joka ei ole kirjoittaja tai kirjailija, niin oppia ehkä jotain siitä, minkälaisia, jos on jotain isompaa asiaa, mikä pitäisi saada aikaa, että millä tavalla sen voisi ehkä saada tehtyä? Ja mulla on jotenkin kiteytynyt se semmoiseksi, että mitään sellaista, mikä ei tahdo tapahtua, ei pitäisi panna tapahtumaan. Koska silloin se tavallaan teet väkivaltaa olevaisuudelle ja luot itsellesi kyllä vaikeuksia, hiertymiä ja vastahankaa. Jollain tavalla pitäisi opetella intuitiivisesti kuulemaan, mikä tahtoo tapahtua. Ja sitten, jos sen on kuullut, niin ei se tapahdu itsestään, vaan sitten se pitää tehdä. Mennä tavallaan sitä kirjaa, tässä tapauksessa kirjaa vastaan ja tehdä oma osuus. Ja silloin siinä myöskin on se elementti, että mä en koskaan enää koe, että mä kirjoitan sen kirjan, vaan se jotenkin kirjoitetaan minussa. Se tapahtuu minussa. Ja tämä kirja oli todella siis ihmeellinen syntyprosessi. Tämän syntyprosessi oli ihmeellinen, koska mulla ei ollut minkäänlaista dispositiota. Ja mä vaan ryhdyn tekemään ja sitten mä katsoin, että mikä tahtoo tapahtua. Kyllä, sä kirjoitat siis uudessa kirjassa muun muassa näin. Katson samoja asioita, mutta näen uutta. Monesti koen näkeväni kirkkaammin, syvemmin ja kuin uudesta kohdasta. Tietoisuutemme muuttuu ja sen mukana se, mitä todellisuudesta oivallamme. Meidän viikon teema on nimenomaan tietoisuus, siis yksi elämän suurista mysteereistä. Kun sä kohtaat terapeuttina ja mentorina ihmisiä, niin pohditteko te tietoisuuden olemusta?
Ei siis sillä käsitteellisesti, mutta tietysti käytännössä, koska kyllähän terapiassa aika paljon kyse siitä, että ihminen alkaa kasvaa siksi, mikä hän on. Eli hän asettuu ikään kuin todellisuuteen. Ja silloin voisi sanoa, että voisi kysyä, että no kuka minä sitten olen, kun ihmisellä on valtava määrä rooleja ja erilaisia selviytymisstrategioita, jotka on mahdollisesti kehittynyt jo hyvin varhain, niin että hän luulee, että minä olen tämä. Niin silloin se, joka minä olen, on se. Tai siis mä löydän sen, kuka mä olen, sitä kautta, että mä näen sen, kuka mä en ole. Niin, siis sä kirjoitat näin. Tietoisuus on juuri todellisuudessa elämistä. Jotta ihminen voisi asettua elämään todellisuudessa, hänen tulee ensitöikseen tunnistaa, ettei hän elä todellisuudessa. Mitä ihmettä, eikö me eletäkään todellisuudessa? Silloin, jos me ollaan erilaisten selviytymisstrategioiden ja roolien ja egon varassa, niin me eletään itse asiassa epätodellisuudessa. Nukutaan henkistä unta. Ja silloin, kun ihminen nukkuu, niin ei hän tiedä nukkuvansa. Hän kuvittelee olevansa hereillä. Ja hän tietää nukkuneensa vasta sitten, kun hän on herännyt. No mistä voi tietää, että olen itse asiassa unessa? Minkälaiset merkit on sitten silloin, että sä oot tämmöisten selviytysstrategioiden tavallaan vallassa? Mistä sen tietää? Siitäkö on paha olla vai? Joo, siis yksi selkeä merkki on kyllä se, että silloin kun ihminen ei elä todellisuudessa, niin hän luo kärsimystä. Ja siinä on se hänen toivonsa, että se kärsimys jonain päivänä tulee niin isoksi, että hän havahtuu tutkimaan ei enää muita ja olosuhteita, vaan itseään. Niin sä oot sanonut, että se kärsimys on tarpeellista. Siitä... Joo, se näyttäisi olevan niin. Minkä takia? No, koska kukaan ei muutu ennen kuin muuttamisesta kieltäytyminen alkaa olla liian tuskallista. Eli siis kipu ja tuska ovat siis meidän ystäviä, ne tulee herättää meitä, että me herättäisiin todellisuuteen ja tietoisuuteen. Ja koska me ei voida tätä tavallaan niin kuin yhtäkkisenä oivalluksena todeta, niin jos me ollaan hyvin paljon niin kuin egomme varassa, niin egohan vastustaa kaikkia tietoisuutta ja ego vasta rakastaa kärsimystä, koska se saa siitä voimaa. Niin silloin se kärsimys tavallaan tarvitaan, jotta syntyy riittävä vipuvoima, että minut kammetaan ulos sieltä egon valtapiiristä. Ja se, joka sieltä tulee ulos kammetuksi, olen se, joka minä olen ja joka katselee egoa ikään kuin ulkoapäin ja joka ei enää samastu siihen. Se on se, kuka mä olen. Eli nyt jos määritellään termit ihmisille, jotka ei välttämättä niitä niin hyvin tunne, niin mikä se ego on, jota me tietoisina pystytään tarkastelemaan? Mikä se on? Milloin se syntyy? Miten se syntyy? No se lähtee varmaan syntymään siitä, kun jos me lapsena jo eletään semmoisessa tilanteessa, jossa vanhemmille ei ole kykyä elää siinä mielessä todellisuudessa, että ne sopeutuu johonkin kipeäseen tilanteeseen tai asiaan, esimerkiksi perheessä olevaan alkoholismiin, niin että ne ei käsittele sitä, ei ilmaise siihen liittyviä tunteita, eikä tavallaan niin kuin ovat ikään kuin sitä ei olisi. Niin silloin lapsi tavallaan kutsutaan mukaan tähän vanhempien epätodellisuuteen, ja he luulevat sitä todellisuudeksi. Ja jotta he voisivat sen tehdä, niin hän täytyy hylätä, jotenkin etääntyä omista todellisista tunteista, omista havainnoista ja tarpeista. Koska jos lapsi ne näkisi, niin hän joutuisi äärettömän ristiriitaan vanhempien kanssa, jotka siis kieltää todellisuuden. Niin silloin lapsi osallistuu tähän todellisuuden kieltämiseen, jotta vanhemmat hyväksyisivät ja hän pääsisi osalliseksi siihen perheeseen. Ja se todellisuuden kieltäminen on hyvin paljon sitä, että kieltää omat tunteensa, omat tarpeensa, omat havaintonsa. Tavallaan oman persoonansa kieltää. Koska se oma persoona meissä on se instrumentti, joka on totta. Ja jos mulla on yhteys siihen minussa olevaan todelliseen persoonaan, niin mulla on yhteys todellisuuteen. Ja kun mulla on yhteys itsessäni olevaan todellisuuteen, niin mä tunnistan epätodellisuuden ympärilläni ja myöskin todellisuuden. Niin siksi tämä, että ihmisellä säilyy itse tai yhteys omaan itseen, on tosi tärkeä. Omiin tunteisiin, omiin tarpeisiin. Toisin sanoen, että hän rakastaa itseään. Eihän se ole sen kummempi, mutta ei myöskään sen pienempi asia. Mutta onko niin, että kun kaikilla meillä on ego, toisilla voimakkaampana, toisilla ei, mutta
ei tarvita välttämättä alkoholisesti vanhempia, että ego syntyy. Eikö kaikilla ole ego ja mistä muista asioista se syntyy? Joo, se jäi mulla vähän tämä kesken. Niin silloin, kun sun pitää sopeutua johonkin epätodellisuuteen niin, ja sua niin kuin hylätään, sua ei nähdä, niin lapsi alkaa, jotta se löytäisi paikkansa siinä perheessä, joka kehittää erilaisia selviytymisstrategioita, esimerkiksi kiltteys tai suorittaminen tai näkymättömyys. Niin näiden avulla se ikään kuin lunastaa paikkansa siinä. Ja siihen ei tarvita oikeastaan mitään dramaattista ulkoista ilmiötä perheessä riittää, että vanhemmat ei ole yhteydessä omiin tunteisiin, oman itseen. Niin silloin lapsi ikään kuin kutsutaan siihen epätodellisuuteen sillä, että vanhemmat ei ikään kuin demonstroi yhteyttä tunteisiinsa, niin silloin lapselle se viesti on, että niitä ei ole. Tai että ne on väärin tai vaarallisia, ne pitää kieltää. Eli meillä rakentuu tämmöinen ego silloin, ja me ollaan ihmisinä sitten tämän ikään kuin egon vietävinä ja samaistutaan siihen egoon, vaikka todellisuudessa me ei olla. Mikä me sitten ollaan? Me ollaan se, joka potentiaalisesti alkaa nähdä sen egon. Kyllä. Jossain vaiheessa. Just näin. Ja tämä on niinku tosi tuttua mulla esimerkiksi harjoitan meditaatiota ja siinä on tarkkaavaisuus ja tietoisuusharjoitus, että ihan vaan yksinkertaisesti hengitetään ja pyritään tarkkailemaan sitä hengitystä. Ja sitten kun tulee ajatus, niin ystävällisesti laitetaan vaan se ajatus sitten sivuun. Ja näin ne ajatukset ikään kuin rupeaa tulemaan sieltä pilvenomaisesti. Ja mä rupean ymmärtämään, että mä en olekaan ne ajatukset, vaan mä oon se tila siinä niin kuin ajatusten ympärillä. Onko tässä vähän samasta asiasta kysymys, että mä tuun niin kuin tietoiseksi siitä, että mulla on olemassa tällainen ego? Joo. Siis egoa ei voi tuhota, ei siivota pois, ei tappaa, mutta sitä voi katsella. Niin eli ei ole tarkoituskaan purkaa sitä? Ei, koska ei sitä voikaan, koska jos se on niin kuin lähtenyt hyvin varhain tavallaan kehittymään tämmöiset selviytymisstrategiat, niin nehän on siellä valmiutena meissä. Että mun ei tarvi ajatella, että mä kehityn ja kasvan sitten, kun niitä ei enää ole. Ei se mene niin, vaan mä oon kehittynyt ja kasvanut sitten, kun mä en enää samastu niihin. Mulla on tavallaan syntynyt valinta olla menemättä niihin mukaan, koska mä näen ne. Silloin kun mä en näe niitä, en tiedosta, niin mä olen se strategia tai se ego. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Joku on sanonut, että if you want to know what water is, don't ask the fish. Mm. Se on niille liian ilmeistä. Joo. Kyllä. Tämä on erittäin, mä mietin just, että kuinka vaikeaa tällaista on pohtia, jos ei ole tullut koskaan ajatelleeksi itsessään tällaisia puolia. Ja toisaalta, vaikka olisi tullut ajatelleeksi itsessään näitä puolia, niin kuin Tunna tässä juuri kuvasi, harjoitellessaan vaikka meditaatio. Tai joku toinen on voinut tulla siitä tietoiseksi vaikka käymällä terapiassa. Mutta jos ei niitä ole ajatellut, tai vaikka olisikin, niin mitä silloin, kun semmoinen, jos ego ottaa ihmisessä vallan, niin muistaaks enää ollenkaan näitä fiksuja keskusteluita terapeutin kanssa tai niitä meditaatiohetkiä? No, sanotaan näin, että jos sä oot havahtunut ja sä oot herännyt, niin sun on vaikeampi nukahtaa sen jälkeen. Sä nukahdat kyllä, mutta se on vaikeampaa ja se uni on aina lyhytkestoisempaa. Eli kun se tietoisuus on herännyt, niin samalla on syntynyt valmius pysyä siinä. Ja se ei tarkoita sitä, etteikö siitä, egohan on mielettömän sinnikäs ja ovela. Se yrittää saada sut niinku takas nukahtamaan. Koska egon olemassaolo perustuu siihen, että ihminen nukkuu. Niin silloin pitää kehittää tämmöinen valppaus ja tarkkaavaisuus. Se tajuaa ja ymmärtää, mistä se ego taas, niinku, missä se taas pullistelee ja missä se on valmiina kärkkymässä. Onko tämä vapautumista todellisuuteen? No juu, käytät tätä termiä. Ja mä miettinyt, että mitä se tietoisuus on, mistä sä oot tietoinen, missä sä silloin olet, kun sä oot tietoinen. Olisiko niin, että silloin sä oot todellisuudessa? Mm. Ja jos ajattelee, todellisuudessa on semmoinen ominaisuus, että ihmisellä on kyky tunnistaa se, kun hän on todellisuudessa. Ja se on valtavan niin kuin armahtavaa, koska mitä se olisi, jos ihminen elää todellisuudessa eikä tiedä elämänsä todellisuudessa. Ja silloin ihminen, joka elää todellisuudessa, ei hän kysele
eläinkö todellisuudessa? Ei se ole hänellä mikään kysymys. Kun taas se on kysymys ihmiselle, joka ei elä todellisuudessa. Tietysti se on kysymys, koska häntä vaivaa joku. Ja silloin hän kysyy, että kuka mä oikein loppujen lopuksi olen. Tästä tulee mulle mieleen. Vuosien takaa Doc Venturesissa luettiin iltasatuna eräässä kellarilähetyksessä Yrjö Kallisen teksti otsikolla Elämmekö unessa. Hieno teksti, käykää hyvät kuulijat vaikka Googlella katsomassa Yrjö Kallisen teoksia. Siinä oli todella paljon tuota samaa, Elämmekö unessa. Ja hän puhuu sanasta totuudellisuus. Joo. Se on tosi hieno sana. Se on hyvä, se on kaunis sana. On. Mutta siis jos... Niin. Niin, sitten vielä jatkaisin ihan vähän tuosta egosta, egohan rakentaa samaan aikaan niin kuin vahvaa erillisyyttä muista ihmisistä. Joo. Eiks niin? Mutta se on samaan aikaan niin kuin välttämätön asia meille. Ja kun me näytettiin nyt tämä Neurosto Nirvana-dokumentti, niin siinä oli yhteistä näille psykedeellisille kokemuksille, että ihmiset tunsi voimakasta yhteyttä ja ykseyttä. Joo. Muihin ihmisiin ja luontoon ja kaikkeen. Ja itse asiassa tämä täsmälleen sama kokemus on tullut mulle meditaatiossa, ja tämä sama kokemus on tullut mulle poikkeuksellisina läsnäolon hetkinä. Joo. Ja silloin se intuitiivinen tieto siitä, että me ollaan kaikki yhtä, se niin kuin todellistuu. Miten me saatais muistutettua itsellemme ikään kuin jatkuvasti? Meditaatio on siitä hyvä harjoitus. Mitä muita konkreettisia esimerkkejä on saada siihen egoon niitä pieniä halkeamia? Niin, tai päästä kaltereiden ulkopuolelle välillä katsomaan, vaikka sinne takaisin aina välillä joutuisikin. Niin, en mä tiedä, koska se ei ole niin kuin suoritus. Ja silloin se on joku tapahtuma, joka ei ikään kuin ole egon piirissä. Että egohan on se, joka suorittaa. Ja se tietoisuus tavallaan, niin kuin se syntyy. Ja se on. Ja ehkä voisi sanoa, että kun sä saat kokemuksen hereillä olemisesta, todellisuudessa olemisesta, niin sä viehätyt siitä niin paljon, että kyllä sä keksit vähitellen keinoja, miten sä pysyt siihen, koska sä et halua siitä enää pois. Niin. Ja sitten jos sä tiput siitä pois, niin kuin tietysti tapahtuu alussa ainakin, niin sä tunnistat sen kyllä siitä, että sulla ei ole hyvä olla. Ja sulla ei ole yhteyttä niin kuin itteesi, ja sä et ole läsnä. Sä et ole läsnä. Se läsnäolo on tavallaan niin kuin se paikka, jossa se tietoisuus on. Ja siksi läsnäolo on tila ja paikka, johon pääsemiseksi ensimmäinen edellytys on rohkeus menettää kontrolli. Sillä siinä ei voi olla, jos sä hallitset ja kontrolloit. Sä voit olla siinä vain haavoittuvana, avuttomana, nöyränä, tyhjänä. Niin, ensimmäinen edellytys läsnäolon tilaan pääsemiseksi on rohkeus menettää kontrolli. Sä kirjoitat, että läsnäolon tavoittaa vain se, joka suostuu haavoittuvaksi, nöyräksi ja tunnistaa avuttomuutensa elämän majesteetin edessä. Kontrollin puutteella en tarkoita kyvyttömyyttä hallita arkipäiväisiä asioita, Riku. Tarkoitan oman totaalisen avuttomuuden tunnistamista silloin, kun kyse on elämän suurimmista kysymyksistä, kärsimyksestä, rakkaudesta, kuolemasta, elämän tarkoituksesta. Sun mukaan tietoisuus muodostuu kärsimyksestä, totuudesta ja rakkaudesta. Kerro tästä lisää. Mä oon miettinyt sitä, että mitkä on ne vaiheet, että syntyy niin kuin tietoisuutta. Niin, mulla tulee ensimmäinen mieleen niin kuin tämä kärsimys. Koska se on, silloin kun sä ikään kuin hallitset ja kontrolloit, oot vahva ja se vahvuus perustuu heikkouden kieltämiseen, niin se on sä elät vahvasti niin kuin kontrollissa. Ja siihen kontrollissa elämiseen liittyy rakkaudettomuus. Ja siihen taas liittyy itsensä hylkääminen ja yhteydettömyys muihin ja kaikki tämä niin kuin rakkauden ulkopuolelle jääminen, joka synnyttää siis paha olo ja kärsimystä. Ja yleensä kun ihminen kärsii, niin hän syyttää olosuhteita siitä, että hän kärsii, että hänelle käy huonosti. Ja niin kauan hän tekee sitä, niin hän on suvereeni. Siis hän on suvereeni asettunut elämän ulkopuolelle ja tutkii sitä ulkopuolelle.
niin silloin ensimmäinen edellytys on, että hän kääntääkin katseen itseään kohti ja rupeaa kysymään, että miksi minä aiheutan näitä asioita. Eli siis, että hän vapautuu syyllisyyteen. Ja silloin, kun ihminen vapautuu syyllisyyteen, niin se on se kohta, jossa alkaa syntyä tietoisuutta. Koska sä et voi, ego ei vapaudu koskaan syyllisyyteen, koska ego ei tutki itseään koskaan. Niin se, joka tutkii itseään, on se, joka alkaa herätä tietoisuuteen. Niin se ensimmäinen merkki tietoisuuteen heräämisestä on vapautuminen syyllisyyteen. No nyt se seuraava askel on se, että sä tavallaan niin kun sä tunnistat oman syyllisyyden, oman keskeneräisyyden, oman heikkouden, niin sä oot murtunut. Niin siellä on sen murtumisen tai sen syyllisyyteen vapautumisen seurauksena pitäisi tulla kyky armahtaa itseään. Että tavallaan niin kun mä kestän sen, että mä oon syyllinen ja keskeneräinen ja viheliäinen. Jolloin siitä seuraa se, että mä vapaudun syyllisyydestä. Eli ensin pitää vapautua syyllisyyteen, joo, jotta siitä syyllisyydestä voi vapautua. Koska mikään muu ei pidä meitä syyllisinä kuin se, että me ei tunnusteta sitä. Ja kun me ollaan vapauduttu syyllisyydestä, niin mitä siinä on tapahtunut? Siinä on syntynyt tietoisuutta. Se tietoisuus on se, jonka varassa mä katson keskeneräisyyttäni hylkäämättä itseäni. Siis mä hyväksyn. Ja sen seurauksena tulee kaupan päälle kyky armahtaa muita siitä samasta, mistä itse on saanut armon. Siis kaikki motiivit tuomita, halveksia, mitätöidä, jopa neuvoa muita on kadonnut. Puff! Siinä samassa hetkessä, kun sä oot saanut anteeksi. Kristushan sanoo tämän äärettömän hyvin kiteyttäen, että joka on saanut paljon anteeksi, rakastaa myös paljon. Tämä on todella kiinnostavaa, koska jos miettii tällaisia hahmoja maailmassa, joita on joskus kohdannut, jotka on varsin sinut itsensä kanssa ja eivät selvästikään voi huonosti, niin ne on kyllä aika usein todella vähän, niillä on hyvin vähän tarvetta korjailla muiden ihmisten, joo, olemisia. Tämä on tosi tärkeä pointti. Se tulee tietoisuuden mukana, koska tietoisuus antaa kyvyn nähdä muiden keskeneräisyys, koska sä oot nähnyt ne itsessäsi. Mutta kun sä oot nähnyt toisen keskeneräisyyden, niin se ei herätä mitään intohimoja. Ei halua pelastaa, auttaa, tuomita, ei mitään, sä vaan näet sen. That's it. Tämä oli mulle, sä oot ollut meidän haastateltavana muutaman kerran, viimeksi viime vuonna Doc Venturesissa televisiossa, ja tämä vapautua syyllisyyteen on mulle aikaisemminkin tuttu, mutta mä en ole niin kuin oivaltanut sitä. Mä oon oivaltanut sen vasta ihan hetki sitten, ja se on ollut äärimmäisen vapauttavaa. Ja niin kuin siinä vaiheessa, kun mä oon tunnustanut itselleni oman keskeneräisyyteni, niin se on uskomattoman vapauttavaa, joo, koska sun ei enää tarvi syyttää muita. Ja sitten niin kuin se, että jotenkin miten ikävä ja ikävystyttävä ajatus olisi olla valmis koko ajan, ei, joo, keskeneräinen. Niin. Se on ihan karmeeta. Joo. Ei vois kasvaa elämässä ja jatkuvasti tutkia uutta. Mutta minkälaisessa asiassa olet, niin kun sanoit, että sä oot löytänyt tuonne, minkälaisessa asiassa olet niin kun pystynyt myöntämään itsellesi olevassa keskeneräinen, mitä sä et ole aiemmin jotenkin halunnut tai pystynyt parisuhdetilanteessa. Myöntämään? Parisuhdetilanne on semmoinen niin kun kaikista mun mielestä paras peili itselleni siihen keskeneräisyyden myöntämiseen. Niin siihen, että sä olet itse vajavainen siinä itse suhteessa. Itse vajavainen siinä suhteessa. Jotka on suvereeni ja kaikki on aina helvetin, kyllä, hyvin ja hienosti. Ja että sä, et ole, niin kuin maailman, sä pystyt tavallaan näkemään sen muunkin kuin sen, mikä olisi ideaali. Niin. Niin kuin olla ihminen parisuhteessa. Kyllä. Se on mun mielestä loistavin. Ja sitten itse asiassa minun ja sinun suhde on siinä loistava. Me käydään näitä samoja asioita ihan viimeksi eilen aika kovin sanoin käytiin ennen lähetystä läpi. Totta ja kai. Ne on tosi tärkeitä hetkiä myös huomata se. On, ja nehän on pelottavia. Siis, tämäkin oli muuten eilen, me siis todella ihan niin kuin karjuttiin toisillemme melkein tuolla. Mm. No oikeastaan karjuttiinkin. Puhutaan tosi ison kirjaimin välillä siitä, että miten tämä nyt pitää tehdä ja kumpi tätä nyt ehkä jollain tavalla liidaa ja miten ja mihin suuntaan ja onko tämä oikein, onko tämä väärin ja mikä on tämä, miten tämä homma tehdään. Mä luulen, että kun sä puhuit Tommi tuossa aikaisemmin siitä, että meidän pitäisi
tai että lapselle syntyy näitä selvitysstrategioita, jos näitä tunteita tai kohdata, niitä sanotetaan, niitä, ne piilotetaan jonnekin. Et jos me oltaisiin nyt tunna eilen vaan oikeasti piilotettu ne tunteet, mitkä oli totta, kumpaakin niin kuin vähän niin kuin kävi toisen pärstä hermoille ja ehkä se toisen niin kuin vetämä linja niin kuin ei ollut se, oli liian yksipuolinen tai jotenkin vain yhden puolen näkevä, niin totta, jos me oltaisiin se vaan niin kuin haudattu niin kuin kohteliassa toimistoympäristössä, olisi pitänyt tavallaan niin kuin tehdä ja sitten vaan jatkaa se, eikä häiritä muiden ihmisten siellä niin kuin järkyttää heitä karjumalla niin kuin toisillemme, niin mä luulen, että me oltaisiin menty vaan pahemmin perseelle. Et mun mielestä on tosi hyvä, että me karjuttiin, vaikka se ehkä jollekin on järkyttävää. Ja just tämän kesken, se on juuri näin, ja tämän keskeneräisyyden tunnustamisen edessä on aina häpeä. Onko näin? Joo, häpeä, koska... Jos pohtii, siis keskeneräisyyden tunnistaminen tarkoittaa siis syyllisyyteen vapautumista. Ja nyt kun syyllisyyden alla, siis syyllisyys liittyy meidän käyttäytymiseen, meidän tekoihin, ja sen alla on häpeä, joka liittyy ihmisen ihmisarvoon. Niin silloin, jos ihmisen rakenteessa on paljon häpeä, hänen ihmisarvonsa on uhattu, niin se tarkoittaa, että hänelle ei ole varaa myöntää virheitä, koska hän mitätöityy. Niinpä hänestä tulee defensiivinen. Hän kieltää, hän syyttää muita, selittelee, valehtelee, etsii muista virheitä, halveksii. Ja silloin se, kun se häpeä vähenee, ja se vähenee sitä kautta, että se, sinne tulee rakkautta, niin lopulta kun häpeä on riittävän pieni, niin ihminen uskaltaa myöntää syyllisyytensä, koska hän ei tuhoudu siitä. Ja sitten siinä tapahtuu se, että kun sä myönnät syyllisyydessä, siis vapaudut siihen syyllisyyteen, niin sun itse kunnioitus kasvaa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että häpeä on vähentynyt. Koska niin kauan kuin sulla on hirveästi luurankoja kaapeessa ja varjoja, joita sä et uskalla kohdata, niin sä oot koko ajan tavallaan niin kuin heikoilla. Koko ajan sä oot uhattu, koska ne varjot uhkaa sua. Paljastuva. Niin, mutta kun sä katot ne varjot, myönnät syyllisyydet, pyydät anteeksi, niin mitä siinä tapahtuu? Sun itse kunnioitus kasvaa, häpeä vähenee ja sä vapaudut. Siksi sä vapaudut syyllisyydestä. Miksi tätä kaikkea ei opeteta koulussa? Eikö suurin osa maailman ongelmista johdu juuri tästä asiasta? No miten, onko ihmiskunta kadottanut itsensä? No, ei me kauhean viisaita olla enää. Onko meillä joskus ollut se niin kuin, ei niin kuin egon viemä ymmärrys, niin kuin vahvempi tietoisuus? No vaikea sanoa siis... No niin kuin massana ja kollektiiveina, mutta varmasti on ollut ihmisiä, joilla on viisautta ja ihmisiä, jotka on tietoisia, ihmisiä, jotka on nöyriä, ihmisiä, jotka on hengellisiä. Onhan niitä aina ollut. Ja ihmeellisintä on se, että niitä on nykyäänkin. Niin on. Mutta tämä on tietysti tosi vaikea miettiä. Meidän historia on täynnä erilaista kaupungistumista ja isompien pienten ryhmien muuttumista isommaksi. Ne dynamiikat totta kai muuttuu. Joo. Ja toisaalta meillä on vanhoja rooleja ja liskoaivoja ja vaikka mitä tuolta jostain kaukaa. Et näitä on tosi vaikea arvioida, mutta mä otan kiinni tuosta muiden ihmisten halveksunnasta ja tuomitsemisesta, koska se on mulle todella niin kun, se on luonteenomainen piirre, jota mä oon kyllä mielestäni saanut vähän vähennettyä tässä iän myötä ja ehkä itse tuntemuksen myötä, mutta mihin mä edelleen, etenkin silloin, jos mä oon tosi stressaantunut, niin mä huomaan, että se tulee mulle, niin kuin, jos mun tosi kiire ja mä suoritan ihan helvetisti, niin mä huomaan, että se tulee ihan tällaisina juttuina, että mä, jos mä vaikka ajan jossain pyörällä hilveä kiireellä hoitaa asiaa tai autolla, niin se ympäröivä maailma, joka hidastaa mun etenemistä tai haittaa sitä mun suoriutumista millä tahansa niin kuin mun mielestä huonolla niin kuin toiminnalla, niin kuin, väärin ryhmittymisellä, väärin liikennevaloissa ja aiheuttamalla sillä mulle 5 sekunnin viivästyksen, niin se on mulle jo niin kuin ihan saatanan iso asia. Ja tämä on erikoinen, mutta onneksi siitä vähän alkanut tunnistaa itsessä, että sitten tietää, että no niin, aha, nyt tuli tämä, että kaikki on vihollisia ja pitäisi niin kuin jotenkin niistä päästä eroon, että olisipa elämä ilman niitä. Mutta eikö se ole tärkeää, että sä oot nyt tietoinen tästä ajatuksesta ja tästä piirteestä itsessäsi? Silloin sä et ole sen ohjaama. Aika moni on sen ohjaama, rattiraivos koko ajan. Ei ne tule ajatelleeksi, että ne ei tule
tehneeksi samanlaista introspektiota, jota sä äsken teit, no, jolloin nyt sä niin kuin ikään kuin tulit tietoiseksi tästä niin, asiasta. Se varmaan on totta, että se keskusteluhan siitä auttaa, että on ihan hyvä, että on ihmisiä ympärillä, jotka voi sitten vaikka välillä huomauttaa. Mulla on sillä, siinä mielessä on etuoikeutetussa asemassa, että mulla vaikka töissä on, ihmiset voi sanoa ihan suoraan, että nyt Riku, nyt sä käyt vähän liian kierroksilla, että kuulostat itse asiassa vähän urpolta, että onko tämä nyt ihan menestä asia ihan näin. Ja silloin se mun mielestä auttaa. Ja ehdottomasti se auttaa. Se on se edellyttää sulta vaan semmoista niinku nöyryyttä, että sä kuuntelet. Että sä uskallat vapautua syyllisyyteen siis. Se on vaikeinta se kuunteleminen kyllä. Tekisi niin mieli aina sanoa vastaan. Ja sanonkin aina aluksi kyllä, mutta sitten jonkin ajan päästä. Se on myös tämä keskeneräisyyden myöntäminen, johon itse haluaisin hieman palata, koska eikö niin, että meidän on vaikea myöntää olevamme heikkoja, koska myös yhteiskunta vaatii meitä olemaan vahvoja pärjäämään yksin. Eikö tämä on aika tyypillistä meidän ajassamme? Joo, ja meidän aika perustuu väärään ihmiskuvaan, joka siis on se. Se on tavallaan niin kuin häpeän luoma ihmiskuva, joka on siis rakkaudettomuutta. Ja häpeä muuttaa heikkouden huonoudeksi ja inhimillisyyden niin kuin epäonnistumiseksi. Jolloin jos sä oot heikko, niin siitä seuraa, että sä menetät ihmisarvos. Ja eihän kukaan halua menettää ihmisarvoa, niin kaikki yrittää olla vahvoja. Ja silloin se vahvuus, mikä tässä kehitetään, perustuu sen heikkouden kieltämiseen. Siis todellisuuden kieltämiseen. Eli naamioidutaan. Naamioidutaan ja kaikki astuu tavallaan niin kuin epätodellisuuteen, eli nukahtavat. Ja kun kaikki nukkuu, niin kukaan ei tiedä nukkuvansa. Ja sitten se, joka herää, niin se yhtäkkiä näkee, että kaikkihan nukkuu. Ja silloin sillä saattaa syntyä semmoinen halu herättää näitä, koska hän näkee, että muut nukkuu. Ja kun hän rupeaa herättelemään niitä muita, niin hän kenties huomaa, että ne ei halua herätä. Niin silloin hän joutuu katsoa ympärille, että olisiko täällä heränneitä jossain muualla. Tämä on pelottavaa, koska mä alan just miettiä tämän kaiken noiden sanojen yhteydessä, vaikkapa niin kuin meihin voimakkaasti vaikuttavia elämisen tapoja, mitkä nyt on aika uusiakin, vaikka sosiaalinen media, kuvat, kuvien julkaiseminen ja se, että samaan aikaan ollaan naamioituneita. Naamioituneita vahvoiksi, naamioituneita siltä inhimillisyydeltä ja niin kuin meihin kai ihan oikeasti kaikille kuuluvalta heikkoudelta. Mehän naamioidutaan kaikkein eniten juuri niissä kuvissa, mitä me julkaistaan. Sehän on pelkkää näytelmää. Mä itse osallistun siihen viimeksi tänään. Sitten mä oon iloinen ja hei, musta tuntuu kyllä ihan hyvältä, kun joku katsoo niitä kuvia ja tykkää. Niin kuin meistä kaikista varmaan. Mutta on se jotenkin kauheata, että se on samaan aikaan. Me ei kyllä julkaista kuvia niistä heikoista hetkistä, ei ollenkaan. Joku muutama tämmöinen somevaikuttaja, joka tästä on tehnyt ihan hyvän rakenteen, kun tekee niin kuin rinnastaa omia realistisia kuvia, jotain mainosten tämmöisiä äärimmäisen hienoja ja tyylikkäitä ja kauniita ja näin. Ja sitten se tavallaan paljastaa siinä hauskasti. Mutta se on en tiedä, ahdistavaa. Eikö teitä ahdistata? Joo, se on ahdistavaa ja se on traagista, koska tosiasia on, että meidän syvin inhimillisyys toteutuu haavoittuvuudessa. Siis se haavoittuvuus tarkoittaa sitä, että meidän syvin tarve on yhteyden tarve, rakkauden tarve. Ja se juuri tekee meistä haavoittuvia. Että mä tarvitsen rakkautta niin paljon, että mun täytyy kenties ryhtyä kyyniseksi. Ja silloin se kyynisyys ikään kuin muodostuu viestiksi siitä, että mitään rakkautta ei edes ole. Mun on helpompi erää silloin, kun mä ajattelen, että sitä ei ole. Eli siis on kyyninen. Kiellän sen, mitä mä intohimoisesti tarvitsen. Niin silloin se tavallaan se ratkaisu, jos tämmöistä voisi sanoa, niin ei voi olla mikään muu meidän ihmisten kannalta kuin rakkaus. Siis se, että me uskalletaan avautua sille, mitä me kaikkein eniten tarvitaan, eli yhteyttä ja rakkautta. Ja rakkaus on siitä ihmeellinen ilmiö, että se ei tule sinne, missä sitä ei tarvita.
se pysyy kunnioittavan etäisyyden päässä. Ja kun se tunnistaa, että joku tarvitsee rakkautta, niin se tulee sinne. Mutta se tulee sinne ihmistä kunnioittain koko ajan tavallaan niin kuin ihmistä vaavien. Ja jos katsoo asiaa niin kuin ihmisen kannalta, niin milloin ihminen tarvitsee rakkautta? Vasta sitten, kun hän tunnistaa heikkoutensa. Niin, rakkaus tai rakastuminen. Tietysti tässä on nyt vähän eri asioita. Kysynkin niistä seuraavaksi, mutta sanon vaan, että rakastuminen on heikkouden tila. Sehän on kontrollin totaalista menettämistä. Mutta onko tämä rakkaus, mistä puhut, Tommi, nyt niin kuin kuitenkaan romanttista rakkautta pelkästään? Ei. Tai ennen kaikkea? Ei, siis rakkaus on romantisoitu, se on erotisoitu, viihteellistetty, se on humpukisoitu. niin sen rakkauden semmoista niin kuin syvää, järkyttävää, totaalista luonnetta, mysteeristä luonnetta ei enää ymmärretä. Et rakkaushan on oikeastaan hyvin lähellä sanaa todellisuus. Et se on niin iso asia, että se on kaikki. Niin silloin kun rakkaus tavallaan niin kun banalisoidaan joksi romanttiseksi rakkaudeksi tai tämmöiseksi, niin se pidetään sillä loitolla. Sun ei tarvitse järkyttyä siitä rakkaudesta, sen voimasta. Sä pidät sen loitolla, koska sä kuvittelet, että se on hömppää. Mutta se todellinen rakkaus, niin. Niin. Mulle tuli mieleen tästä se, että sä kirjoitat kirjassasi En enää pelkää, että kun Raamatussa Mooses kohtasi Jumalan palavassa pensaassa, Mooses kysyi Jumalan nimeä ja hän sanoi, minä olen. Jumala on siis kaikki olevainen ja häntä ei voi vangita inhimillisen määrittelyn kautta. Eli minä olen. Onko Jumala sun näkemyksessä mukaan puhdas tietoisuus ja onko se yhtäläisyysmerkki myös rakkaudelle? Puhutaanko me niin kuin... Niin, mä ajattelin, että jos ajattelee, mitkä voisi olla ihmiskunnan kaikkein suurinta, kaksi suurinta sanaa, niin toinen on tietysti Jumala. Siis kun me sanotaan sana Jumala, niin me sanotaan suurin mahdollinen käsittämättömyys. Siis me oikeastaan sanotaan, kun me sanotaan Jumala, niin me ei sanota oikeastaan mitään, koska me ei ymmärretä siitä yhtään mitään. Ja sitten se toinen yhtä suuri sana on rakkaus. Siitäkään me ei ymmärretä mitään. Me ei voida sitä vangita, ei hallita, ei määritellä, ei ansaita, ei ostaa, mutta me voidaan se kokea. Ja jokainen, joka kokee rakkauden, tietää heti samassa silmänräpäyksessä, mitä se on. Ei se rupea sitä määrittelemään, ei se tule mitään tarvetta. No nyt taas ihmeellisintä on se, että kun nämä kaksi sanaa on yhdistetty sanomalla, että Jumala on rakkaus, niin me sanotaan niin kuin tupla käsittämättömyys. Ja juuri tämä on se, jonka edessä meidän tulisi elää. Rakastavan Jumalan edessä. Onko rakkaus tietoisuus? Onko tietoisuus rakkaus? Mä en tiedä, osaanko mä sanoa, laittaa niin kuin yhtäläisyysmerkit, mutta rakkaudella on aina se ominaisuus, että se ei ummista silmiään totuudelta. Rakkaus on aina totuudellista rakkautta. Että rakkaus ilman totuutta on jotain muuta. Se on, voi olla sinisilmäisyyttä tai hempeyttä tai se ei ole sitä rajuutta, joka rakkauteen sisältyy. Silloin kun totuus ilmenee ilman rakkautta, niin se taas on julmuutta. Niin silloin kun nämä kaksi yhdistyy, totuus ja rakkaus, niin silloin on tämmöinen, voisi käyttää sanaa, luja rakkaus. Ja siksi rakkaudella on aina se toinen puoli, se viha, joka siis, rakkaus on aina valpas ja hereillä, niin valpas ja hereillä, että se reagoi aina vihalla, kun tapahtuu vääryys. Mutta se viha ei koskaan halua vahingoittaa eikä särkeä, se haluaa piirtää rajat ja suojata. Ja siksi nämä kaksi asiaa, niissä riittää pohdintaa. Pohdintaa kyllä pitkäksi ajaksi, mutta ei se mitään. Meillä on vielä lähetysaikaa ja ohjelma-aikaa jäljellä. Selvitämme tämän. Me selvitämme tämän vielä. Olen pitkään
halunnut kysyä sitä, sun kirjan nimi on Enää en pelkää. Miksi et pelkää? No siis kustantaja laittoi tämän nimen kirjaan ja mä vähän hätkähdin. Rupesin miettimään tätä, että onko niin, todella niin, että, niin, että onko se totta, että eikö mä enää pelkää. No, miksi me pelätään? No siis joo, toi on tosi hyvä kysymys, koska mulla on syntynyt sellainen käsitys, että ainoa paikka, jossa elämää voi elää, on semmoinen paikka, jossa ihminen on turvassa. Kaikki muu on vain selviytymistä, koska ihminen on silloin uhattu. No mikä se on se paikka, jossa ihminen on turvassa? Se on rakkaus. Koska rakkaudella on ääretön kyky kunnioittaa ihmistä, suojata, piirtää rajat. Niin silloin ihminen, kun hän on rakkauden kohteessa, kohteena elää rakkaudessa, niin hän on turvassa. Ja kun hän astuu rakkauden piiristä ulos, niin hän ei astu mihinkään neutraaliin maastoon, vaan samassa silmänräpäyksessä, kun hän laittaa jalkansa maahan, niin hän on pelossa. Hän on kauhussa. Koska se on se paikka, jossa ei voi elää. Siellä voi vain selviytyä. Ja silloin se pelko ei ole asia, johon pitäisi jotenkin tottua ja elämään sen kanssa, vaan se on barometri. Heti pois täältä. Hakeudu heti takaisin rakkauteen, koska ei siinä voi elää. Ja sitten ajatellaan pieniä lapsia, jotka on istutettu pelkoon jo hyvin varhain ennen kuin on oppinut edes kävelemään. Niin eihän ne tiedä elämänsä pelossa. Ne ei tiedä, mitä rakkaus on. Ne tottuu pelkoon. Pelos tulee osa niin kuin niiden rakennetta. Ne ei tiedosta sitä. Silloin hän on se kala, joka ei tiedä, mitä vesi on. Hän tietää pelkäämänsä vasta, pelänneensä vasta, kun hän saa kokea rakkauden. Silloin se rakkaus ikään kuin muodostaa sen taustan, jota vasten pelko vasta alkaa piirtyä. Eli rakkaus on se, joka luo tietoisuuden todellisuudesta. Silloin vasta sä näet sen pelon. Miten me päästään sinne rakkauteen? Miten me voidaan vapautua siitä pelosta? Jos me ollaan se kala siellä vedessä, jotka ei tiedetä elävämme pelossa. No siinähän tulee avuksi sitten kärsimys. Että ihminen, joka elää pelossa, niin sehän kärsii, koska juuri siitä syystä, että ei siellä voi elää. niin jos hän sitten alkaa pelätä riittävästi, niin että hän kärsii siitä riittävästi, niin ehkä se sitten, se paine siellä egon sisällä, sen pelko egon sisällä, lopulta tulee niin sietämättömäksi, että sieltä joku pullautetaan lopulta ulos sieltä pelon piiristä. Ja se, joka sieltä tulee ulos pullautetuksi, on sitten se kala, joka katselee vettä. Siis nyt ollaan tietoisuuden ytimessä. Tämä vaatii, että olen itse aika paljon hiljaa, koska näitä joutuu pohtimaan todella monta kertaa. Nytkin esimerkiksi mulle tuli tuosta mieleen, sisällissodan aikainen laulu, jos lautaa, että kärsimyksen malja se jo kukkuroillaan on. Eli siinä, vaikka se tuntuu älyttömältä ja turhalta, siis kaikki inhimillinen kärsimys, jota maailmassa nytkin on. Joo. Ja sitä ei tee mieli vähätellä tietenkään, mutta että sillä on tehtävänsä jonkinlaisessa havahtumisessa. Joo, ilman muuta. Herättäjänä. Kyllä. Mutta miten me voidaan erottaa toisistamme tämmöinen rakenteellinen, yhteiskunnallinen, niin kuin vaikka epäoikeudenmukaisuuteen tai julmuuteen perustuva kärsimys, ja sitten se kärsimys, joka syntyy meistä itsestämme siksi, että me emme löydä oikeita, tai me emme herää siihen todellisuuteen, vai onko ne sitten kuitenkin sama asia? Odotas, mä mietin tuota kalaa nyt äsken. Kiteitä uudestaan tuo kysymys. Eli se, että kun meillä on kärsimystä ja se kärsimys on hyödyllistä siihen, että me voidaan havahtua todellisuuteen ja jollain tavalla päästä irti siitä, herätä siitä unesta, minkä sä kuvasit tuossa aikaisemmin. Joo. Niin sitten kuitenkin on myös semmoista kärsimystä maailma täynnä, joka johtuu erilaisesta julmuudesta ja epäoikeudenmukaisista rakenteista ja niin edelleen. Joo. Joille on tosi vaikea voida yhtään mitään itse. Joo. Muuttaa niitä olosuhteita, niin miten me erotetaan toisistamme nämä kaksi, sillä tavalla me voidaan silti päästä kärsimyksestä eroon itsessämme. Joo. No jos me yritetään ratkaista maailman kärsimystä, niin
me luodaan sillä lisää kärsimystä, koska ei meillä ole semmoista niin kuin mandaattia. Mutta meillä on jotenkin semmoinen etuoikeutettu asema, että kaikki maailmassa oleva kärsimys on ikään kuin suurennuslasin alle laitettu niin, että se sama on minussa, mun elämässä, mun egossa, mun tämänhetkisessä tilanteessa. Niin tämä on se paikka, jossa mä voin ratkaista maailman ongelmat ratkaistessani omat ongelmani. Sillä kun minussa syntyy tietoisuus sitä kautta, että mä kohtaan itsessäni olevan maailman ja sen mädännäisyyden ja egon, niin samassa mulle on syntynyt kyky nähdä maailmassa oleva kärsimys. Ja kun mussa on syntynyt kyky nähdä maailmassa oleva kärsimys, musta on heti tullut voima, joka vaikuttaa siihen. Ei niin, että minä muutan mitään, vaan niin, että se muuttuu sitä mukaan sen takia, että jossain kohtaa on tietoisuutta, läsnäoloa. Se läsnäololla on semmoinen ominaisuus, että se tarttuu, se resonoi toisten ihmisten potentiaalisessa läsnäolossa. Niin silloin mä en ole se, joka muuttaa ketään, vaan muut muuttuu, kun ne tunnistaa itsessä olevan potentiaalisen läsnäolon siinä toisessa. Mä herään, kun mä näen heränneen ihmisen. Eli lamppu alkaa syttyä. Joo, joo, kyllä se täytyy kyllä sanoa, että usein, varsinkin niissä elämänvaiheissa, kun on vahvasti tämän asian äärellä, niin haluaisi hakeutua myös niin kuin semmoisten ihmisten äärelle, jotka levittää tätä ympärilleen, joo, koska se muistuttaa jatkuvasti siitä. Ja sitten kun pohtii niin kuin myös parisuhdetta ja sitä, että et puhunut ystävien kanssa siitä, että et mitä jos toinen on semmoisessa heräämisen tilassa, mutta toinen ei suostu heräämään. Miten vaikuttaako se läsnäolo siihen toiseen ja kuinka nopeasti se vaikuttaa? No jos sä oot ihminen, joka on herännyt parisuhteessa, niin jossain vaiheessa sen heräämisen myötä sulla syntyy oivallus, että sun tehtävä ei ole herättää sitä toista. Sun tehtävä on itse pysyä hereillä. Jolloin sä vapaudut siitä, että sun pitäisi elää sen toisen elämää jotenkin, synnyttää hänen joku tietoisuus, kantamalla kotiin kirjoja ja sitä sun tätä. Vaan sä tavallaan niin kun vapaudut huolehtimaan itsestäsi ja pysymään hereillä. Niin silloin kun sä pysyt hereillä, sulla on siinä nimittäin työkenttää ihan riittävästi. Kyllä, kyllä. niin sillä tulee olemaan semmoinen vaikutus, kun toinen huomaa, että sä et enää yritä muuttaa sitä, mutta sä itse muutut. Niin se rupeaa kiinnostua siitä, että sä muutut ja rupeaa kyselemään, mitä sä teet, mitä sulle tapahtuu. Sen sijaan, että hän vastustaisi sun muuttamisyrityksiä. Kuinka pitkään sitä pitää, en väitä, että omassa suhteessani olisi näin, mutta kuinka pitkään sitä pitää niin kuin ikään kuin odottaa, että toinen rupeaa. Sehän on sietämätöntä, jos vuosikausia itse tekee ikään kuin on heränneenä ja toinen ei resonoi siihen yhtään. Vai onko niin, että aina tapahtuu tämä toisen herääminen silloin, kun sä et yritä herättää sitä? No ei tästä voi niinku automaattia tehdä. Ei tämä ole mikään kone. Et aina me ollaan tavallaan niinku sitten ymmällä, että miten, tapahtuuko vai eikö tapahdu. Ja jossain vaiheessa tietysti on niin, että jos sä oot herännyt ja sä oot valmis niinku suurempaan ja aidompaan läheisyyteen sen toisen kanssa, ja sä sillä olemassa olemisellasi ja läsnäolollasi kutsut sen siihen, mutta se ei tule. Niin jossain vaiheessa sulle rupeaa sitten nousee semmoinen kysymys, että okei, toi saa olla se mikä se on, mutta haluanko mä olla sen kanssa? Onko toi se ihminen, jonka kanssa mä haluan viettää aikaa, niin kun mulla olisi jo halu olla semmoisen kanssa, joka ei enää nuku? Niin se voi olla, että siinä vaiheessa sä tavallaan toteat, että ei, en enää halua. Jolloin sä automaattisesti vähitellen hivuttaudut siitä pois. Ja se voi olla tietysti kauhea draama, jos sä sen teet, jos se toinen on esimerkiksi narsisti. Niin ei siitä tosta sitten vaan noin lähetä. Vaan sehän on raastava tappelu ja sehän on niin kuin kuolemanomainen kouristus. Niin ja myös itselle, koska sitä, niin kuin, jokainenhan meistä on takertunut moniin asioihin.
myös muuhun kuin siihen ihmiseen. Joo. Kyllä. Eikö niin, koko yhdessä olemiseen ja koko siihen pakettiin. Materiaan ja vaikka mihin. Mutta tässä mulla herää kysymys, että kuinka usein on sitten niin, että me itse asiassa kuvitellaan olevamme hereillä. Eli siis me ollaan päästy ehkä hetkellisesti, ja kuinka tyypillistä on se, että, tai itse asiassa ihan inhimillistäkin, että me ollaan hetkittäin hereillä ja hetkittäin ei, ja sitten kun me ei olla hereillä, me kuvitellaan, että hei, mähän olen herännyt. Mä oon jollain tavalla muuttunut, vaikka mä sitten jatkaisin joitain rakkaudettomia toimia tai muulla tavalla sellaisia asioita, joita mä en niin kuin tunnista itse, että ne vaikka tekee toisille haittaa. Niin eikö tässä tavallaan voisi kuvitella, että se todellinen herääminen tarkoittaa sellaista rakkauden voiman säkenöimistä ympäristöön, ettei sitä nyt ihan heti olla huomaamatta tai jätetä huomiotta? Hirvittävän vaikea ja pitkä kysymys, joka on oikeastaan enemmänkin kommentti, mutta että mä tarkoitan sitä, että jos olet hereillä, oletko koko ajan hereillä vai käväisetkö siellä vain? No kyllä mä niinku tipun voi olla tipun niinku monta kertaa ja nukahdan. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa joku aika sitten, niin sillä hereillä oloilla se on niin viehättävä tila, että sä et hevin siitä enää luovu, kun sä oot sen kokenut. Eli sulle samalla tulee autenttinen aikomus ja halu ja tarve ja jopa kyky varmistaa se hereillä olo. Sillä, että sä tunnistat nopeammin, milloin sä nukahdat. Ja silloin, kun joku sinusta tunnistaa, milloin sä nukahdat, niin sä heräät siinä samassa sekunnissa, koska kun sä nukut, niin et sä silloin tunnista nukkuvasi. Eli siis tää tavallaan tämmönen, mitä mä sanoisin, tämmöisestä luovuttamisesta tulee ikään kuin elämäntapa. Siis en niinku turn over englanniksi, överloota ruotsiksi. Ei luovuttaa siinä mielessä niin kuin epätoivisesti enää yritä, vaan luovuttaa rakkaudellisesti luottaen. Niin kun sä luovutat sen oman jääräpäisen egotahtosi pois ja annat sen toisen tulla tilalle. Niin silloin se tämän luovuttamisen kautta, se voi tapahtua joka hetki, kun sä tunnistat, että taas tipuit. Niin sä joka hetki tavallaan niin kuin heräät. Sä voit herätä satoja kertoja minuutissa, kun sä rupeat nukahtaa. Mutta sä heräät ja sä pysyt hereillä niin kuin yhä pitempiä jaksoja. Nyt Doc Venturesilta alkaa loppua aika. Kiitos keskustelusta Tommi Helsteen ja kiitos mahtavasta kirjastasi Enää en pelkää. Niin herätys, se on välttämätöntä. Ja herätykseen, hyvät kuulijat, on usein ainakin sellainen keino, että alkaa ottaa asioista enemmän selvää, keskustella, puhua, lukea, ottaa tietoa vastaan. Doc Ventures haluaa kiittää myös kaikkia uskollisia ja uskottomiakin seuraajia niin suorissa lähetyksissä täällä Yle Puheessa ja TV2 Leffaklitsussa kuin vaikka Yle Areenan jälkikatseluissa ja podcasteissakin verkkokellarissa yle.fi kautta Doc Ventures sosiaalisen median kanavissa ja uudessa Doc Ventures chatissa. Mä väitän, hyvät ihmiset, että tämä dokumenttielokuvien kirvottava yhteiskunnallinen keskustelu, vuorovaikutteisuus ja ylipäätään koko paketti on jotain aivan poikkeuksellista koko maailman mittakaavassa. Kiitos, hyvät ihmiset. Älkää pelätkö, rakastakaa. Heippa.